Карелас ядкитах сирдымись тухлон нонгозух. Ляхи айго рово талгавутах пуду ганпирис. Кюлиен вялизиен гозу буткиен ухтехине пидохус родио сада каксикюмен километрии. Sopimus rakennus- ja asennustöiden toteuttamisesta on solmittu Stroy Project Service-yrityksen kanssa. Hanke edellyttää yli 2000 omakotitalon ja asunnon sekä 25 lämpöenergialaitoksen siirtymisen kaasulämmitykseen 22 taajamassa. Ohjelman toteuttamisen päämääränä on väestön elinolojen huomattava parantaminen. Gazprom maakaasu- ja öljykonsernin investoinnit Karjalan tasavaltaan vuodesta 2007 vuoteen 2019 olivat 11,5 miljardia ruplaa. Tässä ajassa rakennettiin kaiken kaikkiaan 13 kaasujohtoa, joiden pituus on yhteensä yli 377 kilometriä. Se mahdollisti siirtää kaasulämmitykseen 47 taajamaa. 17 kattilahuonetta on siirtynyt maakaasun käyttöön. Venäjän federaation alueiden kaasulämmitykseen siirtyminen on Gazprom maakaasu- ja öljykonsernin yksi mahtavimmista ja sosiaaliselta kannalta merkityksellisimmistä toimintasuuntauksista sisämarkkinoilla. Sen yhteydessä konserni rakentaa omalla kustannuksella taajamien välisiä kaasujohtoja ja alueiden hallinnot kustantavat taajamien sisäisten kaasujakeluverkkojen rakentamisen sekä asiakkaiden valmiuksia kaasun vastaanottamiseen.